Ateriat, meals. Aamupala, breakfast. Sinä syöt aamulla. You eat in the morning. Lounas, lunch. Sinä syöt päivällä. You eat in the day. Välipala, snack. You eat in the evening. Päivällinen, dinner. You eat at night. Sinä syöt yöllä. Kuinka monta kertaa sinä syöt päivässä? How many times do you eat a day? Write in the comment. Kirjoita kommentoihin. Kiitos.